Rangaistuspopulismi on tullut mun nähdäkseni osaksi kriminaalipolitiikkaa Suomessa yhä vahvemmin, ja se on ehkä se ongelmallisin kehityssuunta siinä poliittisessa kehityksessä. Mitä jokaisen pitäisi tietää rankaisukulttuurimme muutoksesta? Onko suhtautumisemme rikollisuuteen ja rikoksista rankaisemiseen politisoitunut jotenkin uudella tavalla? Perustuuko käsityksemme siitä, miten rikoksista kuuluu rankaista, tutkimustietoon vai tunteeseen? Tämä on Juristimedia äänessä. Audiojuttujen sarja niistä ajankohtaisista oikeuselämän väitteistä ja kysymyksistä, joista meidän jokaisen olisi hyvä tietää. Minä olen Janne Laukkanen, Juristimedian päätoimittaja ja tämän juttusarjan juontaja. Tänään tartumme väitteeseen, jonka mukaan suhtautuminen rikoksiin on politisoitunut. Jokaisessa jaksossa soitamme aiheesta asiantunteville vieraille. Tänään puhelimen päässä on kriminaalipolitiikkaan perehtynyt tutkija. Kiva, että olet kuuntelemassa. Kriminaalipolitiikka tarkoittaa julkisen vallan toimia ja päätöksiä, joiden tavoitteena on vähentää rikollisuutta ja sen aiheuttamia haittoja sekä taata yhteiskuntajärjestys, kansalaisten turvallisuus ja yleinen oikeudenmukaisuus. Kriminaalipolitiikkaan kuuluu esimerkiksi se, mistä teoista säädetään rangaistuksia, millaisia rangaistuksia käytetään ja kuinka ankarasti niitä sovelletaan. Tässä jaksossa jututetaan Helsingin yliopiston tutkija Esko Ylihemminkiä. Ylihemminkiä on haastateltu aiheesta myös Juristimedian kirjoitetussa jutussa, joka on julkaistu verkkosivuillamme juristimedia.fi ja myös Juristi-uutiset-lehden kesäkuun printtinumerossa. Jutun on kirjoittanut toimittaja Matti Välimäki. Esko Ylihemminki esittää lehti- ja verkkojutussamme väitteen, että kriminaalipolitiikkamme eli suhtautuminen rikoksiin on politisoitunut. Kohta kysytään, mihin hän perustaa väitteensä. Luetaan alkuun sitaatti Juristimedian jutusta. Nykyinen suuntaus on kohti entistä kovempaa kriminaalipolitiikkaa. Kun rangaistukset halutaan ankarammiksi, tutkittu tieto usein ohitetaan lainsäädäntötyössä. Sitaatti päättyy. Näin latelee väitöskirjatutkija Esko Ylihemminki Helsingin yliopistosta Juristimedian jutussa. Ylihemmingin mukaan suomalainen kriminaalipolitiikka on politisoitunut. Kovaa puhetta tutkijalta. Ylihemminki tutkii oikeustieteelliseen tiedekuntaan valmistelemassaan väitöskirjassa rikoslaissa vallitsevia ihmiskäsityksiä, esimerkiksi sitä, minkälaisia oletuksia rikoslaissa tehdään ihmisten vapaasta tahdosta ja rationaalisuudesta. Nykyisessä yhteiskunnassa me tehdään yhteiskunnallista ongelmista liian helposti kriminaalipoliittisia ongelmia ja pyritään rankaisemisella ratkaisemaan näitä ongelmia. Esimerkiksi mun tutkimuksen osalta mä lähestyn vaikka vastuuta sillä tavalla, että me käytetään vastuuta ehkä liian helposti paikoin miettimättä kriittisesti sitä, että onko meillä perusteita pitää ihmistä vastuussa. Preventiiviset keinot ja ehkä jo vähän Suomessa kliseenomaisesti viljelty lause, että parasta kriminaalipolitiikkaa on hyvä sosiaalipolitiikka. Eli sosiaalipolitiikan keinoilla pystyttäisiin mun mielestä paremmin puuttumaan näihin yhteiskunnan ongelmiin. Näin siis väitöskirjatutkija Esko Ylihemminki. Hänen mukaansa keskustelu rangaistuksista on politisoitunut uudella tavalla. Meillä on alkanut esimerkiksi hallitusohjelmissa näkymään enenevissä väärin kriminaalipoliittisia kirjauksia. Esimerkiksi nykyisessä pääministeri Petteri Orpon hallitusohjelmassa on oma kohtansa kriminaalipolitiikan kehittämisestä ja sen tiimoilta nyt oikeusministeriö on toukokuussa julkaissut kriminaalipoliittisen toimenpideohjelman. Eli kriminaalipolitiikasta puhutaan itsessään politiikassa ja hallitusohjelmissa enenevissä määrin. Samalla myös sitten kriminaalipolitiikasta on ainakin jossain mielessä tullut enemmän vaaliteema Pohjoismaissa laajemmin. Tämä ei ehkä vielä Suomeen ole niin rantautunut, vaikka nyt sitten viimeisissä vaaleissa esimerkiksi on tehty tiettyjä kriminaalipoliittisia kannanottoja esimerkiksi liittyen turvallisuuteen.
Mutta sitten ylipäätään sitten poliittisessa retoriikassa on ruvettu puhumaan tai käyttämään enemmän rangaistuspopulismia, eli käyttämään esimerkiksi argumentteja, että kansan oikeustaju vaatii rangaistusten ankaroittamista. Tämän tyyppistä retoriikkaa löytyy esimerkiksi aikoinaan Juha Sipilän hallitusohjelmasta. Ja tämän tyyppisiä kannanottoja välillä ilmenee, kun puhutaan, että miksi vaikka tiettyihin tekoihin pitäisi puuttua ankarammilla rangaistuksilla. Ylihemminki kritisoi nykyistä tapaa puuttua ongelmalliseksi koettuun rikollisuuteen ja asiantuntijoiden näkemyksen sivuuttamista. Kysyinkin häneltä, että kuullaanko kriminaalipoliittisia päätöksiä tehtäessä riittävästi asiantuntijoita vai tuntuuko tutkijasta, että poliitikoilla itsellään on jo vastauksetkin valmiina siinä vaiheessa, kun he ovat havainneet ongelmia? Ministeriöissä kuullaan edelleen lainvalmisteluprojekteissa tutkijoita, samoin kuin eduskunnan valiokunnat kuulee edelleen niin kuin oikeustieteen tutkijoita liittyen uusiin lakihankkeisiin ja hallituksen esityksiin. Mutta viime vuosina on ollut havaittavissa ehkä sen tyyppinen trendi, erityisesti hallitusohjelmissa sitten, että kun otetaan joku tavoite, että miten rikollisuuteen halutaan puuttua, niin siinä tavoitteiden ohessa myös sit sanotaan ne itse keinot. Eli se, että jos halutaan puuttua nyt vaikka nuorisorikollisuuteen tai jengirikollisuuteen, niin sitten siinä ohessa myös sitten kerrotaan, että tähän ongelmaan halutaan puuttua näillä keinoilla ankaroittamalla rikoslakia. Palataanpa vielä yleiseen oikeustajuun. Mitä sanottavaa tutkijalla on tästä? Ovatko tuomiot ja kansalaisten odotukset kaukana toisistaan? Tutkimusten nojalla tuosta kansan oikeustajusta tai yleisestä oikeustajusta puhuminen on jokseenkin ongelmallista. Ensinnäkin tutkimukset viittaa siihen, että kansan oikeustaju kohtaa suhteellisen hyvin myös meidän niin kuin ammattituomarien näkemykset siitä, millaisia rangaistuksia teoista pitää tai millaisia rangaistuksia teoista tällä hetkellä pitää tuomita. Tähän vaikuttaa enemmän se, että kuinka paljon kansalaisella on käytössä tietoa tästä teosta. Eli siinä, missä tuomarilla on enemmän tietoa, mitä teossa on tapahtunut, niin helposti sitten kansalaisten näkemykset perustuu vähän rajatumpaan tietoon, ja se on sitten omiaan vaikuttamaan siihen, että kuinka ankarasti teosta nähdään, että siitä pitäisi rangaista. Ehkä toisena kriittisenä kannanottona vielä sitten sanoisin sen, että tutkimukset viittaa siihen, että kansalaisten näkemykset rangaistuksista vaihtelee huomattavasti. Eli tämän tiimoilta on myös aika vaikea tutkimuksiin nojaten perustella, että kansalla olisi tämmöinen yleinen oikeustaju, koska sen sisällä näkemykset vaihtelee huomattavasti. Mutta vähentävätkö kovemmat rangaistukset rikollisuutta? Miten on? Ei. Ankarat rangaistuksethan ei juurikaan vähennä rikoksia tutkimusten mukaan. Eli esimerkiksi kun rangaistustasoa nostetaan, niin se saattaa muutaman seuraavan vuoden aikana laskea näitä rikoksia muutamilla prosenteilla, mutta pitkässä aikavälissä tosiaan rangaistusten ankaroittaminen ei vaikuta tilastollisesti merkittävästi. Mutta nyt tässä kohtaa pieni tarkennus, että nyt puhuttiin sitten nimenomaan niistä ankarista rangaistuksista, eikä itsestään kriminalisoinneista. No niin, kootaanpa vielä tähän loppuun muutamat tässä jaksossa esiin nousseet pääpointit. No ensinnäkin poliittinen puhe rangaistusten ympärillä on tutkijan mielestä selvästi lisääntynyt. Toisekseen kriminalisoinnit, eli tiettyjen tekojen määrittelyt rikoksiksi, vähentävät kyllä rikollisuutta, mutta sen sijaan rangaistusten koventamisella ei näyttäisi olevan vastaavaa vaikutusta. Ja kolmanneksi, yleistä oikeustajua ei ole. Kansalaisten näkemykset sopivista rangaistuksista vaihtelevat. Ja saatavilla oleva tietokin vaikuttaa mielipiteisiin. Sillä mitä enemmän meillä on taustatietoa käsiteltävistä rikoksista, sitä lähempänä näkemykset ovat tuomioistuinten tekemiä ratkaisuja. Kiitos kun kuuntelit jakson. Voit laittaa palautetta ja juttuideoita sähköpostiin juristimedia@juristiliitto.fi.
Olemme julkaisseet audiojutut myös nuorisorikollisuuden lisääntymisestä ja rikosprosessin keventämistarpeesta. Tätä audiojuttua tekivät kanssani äänisuunnittelija Jaakko Koskura sekä tuottajat Jenni Kantis ja Diana Tödruus. Audiojutun taustalla on käytetty toimittaja Matti Välimäen Juristimedian kirjoittamaa juttua. Minä olen Janne Laukkanen ja tämä on Juristimedia äänessä audiosarja. Tosi kiva, kun kuuntelit jakson.